Mun nimi on Lars. I'm from Sweden. Mä oon Ruotsista. I have been riding with Tribe of Judah several years now. Mä oon ajanut tosi monta vuotta jo Tribe of Judan kanssa. I started to drive motorcycle back in 1967. aloitin ajan moottoripyörällä 76. And I love that over everything. Mä rakastan sitä yli kaiken. That love to the motorcycles take me into some trouble. Se rakkaus moottoripyöriä kohtaan vei mut vähän niinku huonolle teille. In 1980 I received Jesus in my heart. 97 otin vastaan Jeesuksen mun sydämeen. So I got a new love. Ja mä sain uuden rakkauden. I got in love with Jesus. Mä rakastuin Jeesukseen. But I still have the love for the motorbiking. Mutta mulla oli silti rakkaus vielä näihin pyöriin. When I was thinking about what I was going to say here today. Mä mietin sitä, että mitä mä sanoisin täällä tänään. I could hear the Lord says that I'm going to talk about the light. Ja mä kuulin, kuinka Isä Jumala puhui mulle siitä, että mun pitää puhua valosta. Maybe it is like this that you are here and you have you are afraid of darkness. Ehkä sä oot täällä ja sä pelkäät pimeää. Darkness is a big threat to you and to your family and into your life. Pimeys on suuri uhka sinulle ja perheellesi. I just want to tell you what the darkness is. Mä haluan kertoa sulle mitä pimeys on. Darkness. Pimeys is something where is no light. On jotakin sellaista missä ei ole valoa. If you just lit a lamp. Jos sä sytytät lampun. In a total darkness room. Kokonaan pimeässä huoneessa. You are going to see the light. Sinä näet valon. That's how things works. Tällä lailla hommat toimii. It's no hocus pocus. Se ei ole mitään hokkuspokkusta. It's pure natural thing. Se on niinku kokonaan luonnollinen asia. It's the same natural things with Jesus when Jesus came into my heart and when you receive Jesus in your heart. Se on samalla lailla luonnollinen asia mitä minulle tapahtui Jeesus tuli minun sydämeeni, se sama mikä sinulle tapahtuu. The darkness and the fear that you have. Se pimeys ja se pelko mikä sinulla on. Will disappear. Se häviää. The anxious you have in your heart and in your life. Worries. Se murhe mikä sinulla on, niin se häviää. Will be exchanged to peace. Se vaihtuu tuohon rauhaan. Jesus says. Jeesus sanoo. In John 8. Johannes 8. I am the light of the world. Minä olen maailman valo. He who follows me. Se joka seuraa minua. Shall not walk in darkness. Ei kulje pimeydessä. But have the light of life. Mutta hänellä on elämän valo. And that's a promise. Ja se on lupaus. A promise from Jesus himself. Lupaus Jeesukselta itseltään. So it's guilt. It's real. That promise is real. Se lupaus on todellinen. To the last. Lopuksi. If you and I meet. Jos sinä ja minä tapaamme. And you forgot that you have met me. Ja sä unohdat sen, että sä oot tavannut minut. You have lost nothing. Sä et ole menettänyt mitään. But if you meet Jesus Christ and forget him. Ja mutta jos sä tapaat Jeesuksen Kristuksen ja unohdat hänet. I'm sorry to say, but in that case you have lost everything. Mutta siinä tapauksessa mun on tosi valitettava sanoa, silloin sä oot menettänyt kaiken. But today is a good day to receive Jesus. Tänään on hyvä päivä ottaa Jeesus vastaan. If you need to talk, you're welcome to grab one of us. Jos sä haluat jutella, niin sä oot tosi tervetullut nappaa yhtä meistä hihasta. God bless you. Jumala siunatkoon teitä. Amen.